Moikka kaikille, mun nimeni on joku poika. Me pelataan tämmöstä tasoa nimeltä Geometry Dash. My name. Tasoa siis. Peliä me pelataan, eikä tää mikään sovellus nyt ole. Sen nimi on Dedo. No, Dedo vai? Löytyy, ei todellakaan. Mistä arvasit? Hei, Dedok. Ei auto. Löytyy, ei. Nyt etsitään vaan jotain ihan random autolevuja. Mulla on tässä MLG-tekstuuripäkki nyt päällä, niin tää on tämmönen musiikki. Time Sing musiikkina. Tällä. Ja mulla on oma kaveri. Niin, täällä kotona. Toi on muuten natsin merkki, huomasitteko? Se on oikeesti natsin merkki. Tää lakaa yhtään kyllä. Tää mulla on sitten tämmönen, niitä videot alkaa tulee vähän enemmän. Oliks se huomenna, kun mä saan uuden? Niin, uuden puhelimen. Mä menen sanois vähän sekas. Silleenpä silleen. Mutta ootteko te ikinä tässä Skeletonit minessä? Se oli mun eka kysymys. Niin, ja sitten niitä kaikki koneella ei tuu nyt kuvattu, eikä tuu mitään pelivideot, mutta kohta mä aloitan uuden pelisarjan. Joo, ei enää pelata. Miten mä läpäsin auto? Vedetään kuin ihmisi. Tää retar on vetänyt. Mennään kattoo nyt mulle ihan ekana tyyppi. Mikäs otetaan? Mikä on paras? Otetaanko tämä ja vaikka Donetse? Otetaan nyt vaikka tämä normaali ja vedetään level easy. Damn, son. Oota, mun pitää tää juttu. Oota. Oi vitsi, kun niskat. Mä tulin just äsken lääkärille, kun niskat murtu. Damn, son. Ei oikeesti. Niin, että silleen ja tälle. Tää on tätä elämä. Damn. Joo, nyt lopetetaan. Elikkä tää video oli tässä. Moikka!